Wärtsilän leivissä olin se vajaa 10 vuotta. Hankinnan hommissa ja sitten tuolla suunnittelu R&D:n puolella. Sitten siinä kohtaa, kun muutettiin tänne takaisin, niin tuolla konepajateollisuudessa Häggblomilla olin 6 vuotta. Sen jälkeen venetehtaan vetäjänä ja Kalajoella. Nyt sitten tänne Kannukseen kehitysyhtiön vetäjäksi. Nyt sitten vähän 2 vuotta. Se on varmaan se ikuinen taipumus hakea uutta oppia ja kehittää itseänsä. Ja mitä enemmän lukee ja oppii, niin sitä enemmän ymmärtää, ettei ymmärrä yhtään mistään mitään. Totta kai se ylempi tutkinto oli siellä toinen sellainen motivaatio. Teknologian osaamisen johtaminen oli sellainen, mikä siellä on sellaisia aihealueita ja kokonaisuuksia, mitkä mua kiinnosti itseä. Kokonaisuuksien kehittäminen ja vieminen eteenpäin, strateginen johtaminen ja kaikki mitä tuossa koulutuksessa oli. Niin itse sen koen niin, että tuo ylempi ammattikorkeakoulu ja ammattikorkeakouluopetus yleensäkin, niin se on enemmän käytäntölähteistä. Ainakin tässä, mitä me käytiin läpi, niin tosi konkreettisia asioita. Tehtiin paljon kehittämistä omaan organisaatioon. Sitä vertaisoppimista tuli tosi paljon, kun porukka oli eri taustoilta ja eri puolilta Suomia, erilaisista firmoista, niin siitä porukasta sai yhtä lailla paljon irti kuin mitä sitten niistä kursseista. No siihen koulutukseen kuului muutamia lähipäiviä toki, mutta sitten paljon oltiin noita verkkoympäristökoulutuksia ja sitten näitä Zoomin kautta tehtäviä opintoja. Se koulutus oli hyvä yhdistelmä. Siinä oli leadership-puolta ja siellä oli management-puolta molempia. Tosi sellainen hyvä, laaja kattaus. Opinnäytetyö oli pitkä ja haastava, mutta näin kai se on tarkoituskin. Kannustettiin alusta asti, että valitaan mahdollisimman aikaisessa vaiheessa sellainen aihealue, mitä tavallaan pystyt ruveta työstämään jo niin sen koko koulutuksen ajan. Mä tein itse tälle kehitysyhtiölle strategiaa. Tässä loppuvaiheessa oli useammalla kurssilla sellaisia aihealueita ja varsinkin se kirjallisuus, mitä luettiin siellä, niin tuki suoraan tätä opinnäytetyöaihetta. Ne tuki suoraan sitten sitä tilaajankin tarvetta, että me saatiin hyvä strategia. Siellä oli paljon pohjatyötä, mitä tuli tehtyä sitten opintojen puolesta ja sitten pystyi syventymään sellaisiin asioihin, mitkä oli taas sitten siihen meidän strategiaan tärkeitä. Koulutus antoi taas eväitä pureskella näitä tulevia haasteita pikkasen eri tavalla. Ja niin kuin tietysti kaikki koulutus niin auttaa oppimaan, ajattelemaan asioista ja hakemaan tietoa. Sentria on minusta sellainen rennon rempseä, mukava paikka, missä saa opiskella siihen tahtiin, kun se itselle sopii parhaiten. Siellä tuetaan, siellä joustetaan hyvin silloin, kun tarvitaan. Missä ikinä tilanteessa ootkin, niin siinä tuettiin, että pääsee niistä opinnoissa sitten eteenpäin.